Tänään on isoja uutisia Googlelta, mitä ei tainnut kukaan odottaa. Hauskin tässä on varmaan kumminkin se, että tästä ei ole varmaan kukaan informoinut tai uutisoinut, vaikka tämä koskettaa kirjaimellisesti kaikkia. Ja itse asiassa ainoa syy, miksi mäkin tähän törmäsin, oli itse asiassa se, että mun yksi kaveri linkkasi tämän uutisen mulle ja kertoi mulle asiasta. No mikä tää iso uutinen sitten oli? Tässä se uutinen tosiaan sitten on, eli tosiaan Google paljasti palveluittensa käyttäjämäärät Suomessa, ja yksi luku varasti huomioon, ja se on tosiaan siis se, että YouTube meni Suomessa Googlen ohi käyttäjämäärissä, eikä siis edes mitenkään hirveän vähän, vaan ihan törkeällä määrällä. Eli siis Googlella on Suomessa 4,5 miljoonaa käyttäjää, plus tämmönen 7,1 miljoonaa kirjautumatonta. Nämä muut luvut on ihan tämmöisiä järkeä tekeviä, esimerkiksi Mapsit ja Google Playt, niin ne on tolleen niinku just Googlen alla. Mutta tää oli se suurin shokki-uutinen ihmisille, eli siis YouTubella on näin paljon enemmän käyttäjiä Suomessa kuin esimerkiksi ihan perus Googlella. Syy miksi näissä raportoitaan on tämmönen Euroopan uusi digipalvelusäädös, ja tässä oli niitten julkaisema PDF. Ja täällä tosiaan on sitten nämä kaikki EU-maat ja paljon täällä on niiden käyttäjiä. Täältä löytyy sitten nämä Mapsit ja kaikki käyttäjätiedot. Katsotaan, täällä oli Mapsi, täällä on Suomi, 3,7 miljoonaa. Erittäin hyvä tapa sekin saavuttaa ihmisiä, sitten jos on joku appi, niin sielläkin on saman verran itse asiassa käyttäjiä. Mut sitten tää oli tosiaan nyt sitten tää Google Search, eli Suomessa 4,5 miljoonaa ja 7,1 miljoonaa oli niitä rekisteröitymättömiä tai kirjautumattomia. Ja sitten shoppingi 600 000, eli aika vähän, mutta sekin on mahdollisesti kasvava. Ja sehän on siis tää, että jos sä haet Googlessa jotain vaikka hiihtomono, niin tämähän on niinku se shoppingi. Sitä tällä tarkoitetaan tällä shopping-osiolla. Mut sit tosiaan tää YouTube. Eli täältä löytyy nämä kaikki maat, mutta Suomi oli tosiaan 5,3 miljoonaa ja tämähän tarkoittaa siis sitä, että jos Suomessa on, jos Suomessa on 5,6 miljoonaa henkilöä, niin jos meillä on rekisteröityneitä käyttäjiä 5,3 miljoonaa, niin sehän tarkoittaa siis sitä, että sä pystyt YouTubella käytännössä tavoittamaan kirjaimellisesti kaikki Suomen asukkaat -300 miljoonaa, mikä on siis hyvin pieni määrä kumminkin siitä kokonaisluvusta. Jos on 5,6, niin 5,3 saavuttaa YouTubella. Katsotaan sitten vielä tätä uutista, jääkö mulla täältä jotain huomaamatta. Eli täälläkin tosiaan nostetaan tätä YouTube versus Google, eli YouTuben kirjautuneiden käyttäjien määrä on jopa 6 suurempi kuin edes Google-haulla. No mitä nämä tulokset oikeastaan niin merkitsee käytännössä? No siis sehän tarkoittaa siis sitä, että YouTube on erittäin merkittävä tapa markkinoida nykyään, ja sehän tarkoittaa siis sitä, että nyt kannattaa panostaa siihen videomarkkinointiin ja YouTubeen yrityksenä. Ja sitten tässä on vielä kans semmonen pointti, että siis YouTube ja Googlehan on käytännössä yhtä ja samaa. Eli sä saat kaikki ne kohdentamismahdollisuudet, mitä sä saat Googleenkin laitettua, niin sähän saat videomarkkinointiin YouTuben kautta ne kaikki samat kohdennusmahdollisuudet, mitkä on varmaan maailmalta parhaat. Mutta ei siinä, tää oli nyt vähän tämmönen rennompi ja lyhyempi video, mutta jos sä haluat vaikka kickstartata sun yrityksen videomarkkinaan, niin ota ihmeessä yhteyttä. Ja tässä on sitten taas pari muuta videota, mitkä sua vois kiinnostella. Se on moro.